No niin. Nosturi laittoo täällä. Joo. Hei. Katsotaan, kuinka se menee sinne. Katsotaan. Vai ei, kun nostaako ne sitä tuota päälle? Ei, puuttuuko sitten? Joo. Nokialla laitetaan. Siinä oli ennen S-Market. S-Marketti oli ennen, niin että tällä. Joo. Kauanko sinne menee joku? No. No, mukava pakkaskeli. Katsotaan. No, Poutunpuistoa vähän tässä kuvata. Samalla. Poutunpuisto. Talvista maisemaa. Niin, lähdin tänään välillä käveleen, tekeen pienen lenkin ulkoileen, niin tämmöstä. Näin. Tämä mukava.
Ne. Niin. Tällä niin. Ota vähän tätä talvikuvia, kun tätä... Sitten saa... Tulee tuohon loppuun sitten, niin... Näin. Pikkasen, niin... Näin. Aika hyvin kestää tässä akku tässä. Ainakin kestänyt nyt tähän saakka, mitä on käyttänyt tätä DJ Osmo Actionia, niin kestänyt ihan hyvin, että mitä on käyttänyt nyt. Että ihan tyytyväinen tähän. Tähän näin, että... Näin, että... Saatika, koprosta olisi varmaan mennyt jo akku tällä... Nyt jo, mitä nyt on... ...kuvannut, että... Tällaisessa pakkasessa, niin... No, mä ajattelen tähän, otan kuvia tässä ja... Tulee tuohon loppuun sitten ne kuvat. Vähän talvimaisemaa, jonkinnäköistä. Pikkasen. Tänään. Tällaista. En tiedä, onko tää nyt ihan niin... On se hienon näköistä, kun noi puut on tollainen huurus. Taka tollainen. Näin. Noni. Ne tulee loppuun sitten, niin. Moi. Moro.